Hei rakkaat laatuelokuvien ystävät ja tervetuloa totuuselokuvasta vlogin pariin. Tällä kertaa käsitellään semmoista japanilaista kauhuelokuvaa tai kauhuelokuvaa kuin Hausu eli House eli talo. Tämä kyseinen arvio on itse asiassa kuvattu hikisessä leffamiitissä viime syksynä. Ja tämä on ajankohtainen, koska meillä on tuossa kuukauden kuluttua uusi hikinen leffamiitti, eli jo viides hikinen leffamiitti, tällä kertaa aiheena western. Eli kaikki, jotka ovat kiinnostuneet tulemaan tällaisiin tapahtumiin, niin tuosta alapuolelta löytyy linkki meidän Facebook-ryhmään, niin menkää sinne ryhmään tykkäilemään, saatte aina tietoista uusista tapahtumista. Mutta ennen kuin mennään tuonne hikiseen leffamiitti neloseen keskustelemaan Haususta, niin vielä semmoinen muistutus kaikille, että nyt tulevana lauantaina kello 19.00 on meikäläisen kanavan ensimmäinen live-lähetys. Eli tosiaan nyt lauantaina 7:00 illalla alkaa 1500 tilaajan spesiaali live-lähetys. Eli ei tuu 1500 tilaajan niin kuin jaksoa varsinaisesti, vaan tämä live. Tulkaa tosiaan paikalle, ja aiheena on ihan yksinkertaisesti Q&A, eli monet on kyselleet esimerkiksi vaikka jostain salkkariasioista ja tämmöisistä näin, niin kuin tuolla, kun mä oon ollut Villen live-lähetyksissä vieraana, ja mä oon silloin ohittanut nämä kysymykset, koska ne ei kuulu sinne, mutta tänne ne kuuluu. Eli tää on todennäköisesti ainoa mahdollisuus kysellä meikäläiseltä salkkarijuttuja niin nyt tuolla livessä. Toki saa ja pitääkin kysyä paljon muitakin asioita. Mä toivon, että sit tulee oikein niin kuin semmonen keskustelurikas lähetys niin sanotusti. Eli sinne kaikki sankoin joukoin lauantaina kello 19. Juu, saa nähdä, että toimiiko tekniikka silloin. Toivottavasti, jos on teknisiä ongelmia, niin sitten ei voi mitään. Ja tästä syystä myös sunnuntaina ei sitten tule uutta jaksoa. Eli se on nyt niin kuin tämä viikonlopun setti totuuselokuvasta kanavan puitteissa. Mutta nyt mennään Kinopoliin viime syksylle hikiseen leffamiittiin 4. Ja video alkaa siitä, kun me ollaan just katsottu tämä leffa Hausu ja loputekstit rullaa. Siis harmi, että Mystics in Bali ei saada määriä, koska se olisi jatkanut tästä suoraan. Niin, se vaikutti draamalta. Se vaikutti draamalta ihan nimen perusteella. Täytyy kyllä sanoa, että mä tykkäsin enemmän sitä, että mä näin tämän ekan kerran ilman Mystixistä. Koska niin kuin oikeasti... Joo, ollaan täällä... mikä tää tapahtuma on? Hikist leffa nörtti numero 4. Joo, Seekail Volume 666. Joo, eli hikinen leffamiitti 4. Ja just ollaan katsottu japanilainen kauhukomedia klassikko nimeltä Hausu, eli House, eli talo, ja... Mä en oo ihan vielä toipunut. Okei, no Marko, sulla varmaan jotain sanottavaa tästä leffasta. No siis meille ilmoitettiin heti alussa, että ohjaaja oli tehnyt aikaisemmin enemmänkin mainoksia, ja kyllä tää nyt toisen esiin omalla tavallaan, että pienissä pätkissä ehkä olisi ollut ehkä nautittava enemmän kuin semmoisessa isossa lötkössä, että 2 tuntia mainosta, kauhumainosta, kauhukomedian mainosta, tungettu naamaan, painettu niin, että henki salpaantuu ilman, että se lähtee, niin se olisi pois lentämään kauhuun. Kyllähän siellä paljon lensi kaikkea tuossa leffassa. Joo, kyllä. Mun pitää vielä miettiä, kun se on jotain muuta tässä välissä. Miten Saala? Antero jotenkin sanoi äsken tosi hienosti. Miten sanoit, että en ole varma, että onko tämä hirveätä paskaa vai ihan sairaan hyvä. En mä tätä kyikin katsoisi uudestaan. Hämmentävää. Puhdestaan erouttahan tää on tällainen pioneerityö oikeesti. Katsokaa nyt kaikki tällaisia avantgarde-ideoita ja kuvakompositioita ja tällaisia juttuja, mitkä on niinku
Pioneeri on just tällaista ennen kuin musiikkivideoiden aika edes alkaa ja tälleen näin, mitkä on niinku käytetty sitten siinä ja tällaista näin. Tämä on ihan niinku uskomaton elokuva kyllä. Muistakaa katsoa joka Halloween vaikka täältä. Ettekö tulla toivottavasti pettyä, aina löytyy jotain uutta tästä näin sanottavaa. Yhtään ideaa ei jätetty käyttämään. Yhtään ideaa ei varmasti ollut käyttämään. Ei todellakaan häpeellistä, miltä se näyttää, vaan let's do it. Joo. Tämä oli paljon parempi kuin vielä, mitä kun mä muistin. Mä muistin, että aika helvetin kyllä. Siis onko täällä joku muki, joka on nähnyt tämän aikaisemminkin kuin minä? Todellakin. Yes, no niin. Mulle tuli toinen kerta, kun mä näin tämän. Ja mä tein tuossa semmoisen havainnon, että silloin kun mä näin tämän ekan kerran, niin siinä ei ollut minkään valtakunnan tekstejä. Mä tajun sen juonesta silloin paljon enemmän kuin nyt, kun mä et jotenkin se niinku harhautti välillä siitä juonesta, mutta no joo. Joku ideahan tässä on, että säilytetään tällainen niinku perinteinen Japani, sen takia näiden kaikkien nimet on tällaisia niinku englantilaisia niinku alliteraatioita tai tällaisia, näin on lainasanoja ja muuta. Sen takia sopii kuolla ja tällainen niinku vanhana ja samurai-talo tai muuta, missä tällaista perinteistä asua ja muuta tällaista näin. No niin, kabuki. Kabuki. Hei, muistakaa seurata ihan OK-kanavaa. Ihan OK. Tubetusviihteen ystävät. Mä en tiedä, oliks tää oikeesti hyvä vai huono. Tai jotain siltä väliltä. Siis varmaan niinku jotain tätä neroutta, mut... Se on Schrödinger. Mä haluan antaa erityismaininnan, että tässä oli helvetin kova soundtrack. Kyllä. Niin kuin, todella kova. Niin mutta mä sanoisin, että tämä täyttää myös Schrödingerin elokuvan kriteerit, eli se, että se on yhtä aikaa hyvä ja huono. Varmasti. Se on molempia yhtä varmasti aikaa. Yes. Ja siinä oli kissa. Hei. Jolle ei tapahtunut yhtään mitään. Lohfeldin. Tiesin, että se oli se pahis. Jos katsojat muistaa Miami Connectionin, niin tämä oli paljon parempi. Aha. Bullshit. Siis okei. Okay. Tää oli helkkari hyvä. Mä tykkäsin tästä tosi paljon. Mutta parempi kuin Miami Connection. No, ei. Siis ei. Niin. Miami Connection on sellainen elokuva, että sä katsot sitä perjantaisin niinku kaljapulla kädessä ja tälleen näin. Tätä katsotaan tälle viinilasi kädessä. Lauantai-iltana. Niin, lauantai-iltana viinilasi kädessä tälle hienostuneesti, mutta näytä sitä sun viinilasia. Joo. Minä en ole hienostunut ihminen itse. Minä olen ihan täysin urpo. Mutta osaan silti arvostaa tätä elokuvaa. Vitun hyvä. Parempi suspiri. Nyt tulee kyllä asia puhetta. Oi. LSD. Mä oon ihan varma, että sillä on jotain tekemistä elokuvan tekemisen kanssa. Ehkä jotkut teistä odotti, että tämä on joku oikea elokuva arvostelu, mutta vikaan meni. Koska mä en usko, että me pystytään niin kuin, tätä leffaa analysoimaan yhtään millään tavalla. Pitää ottaa 7 tyyppiä siihen niinku arvostelemaan ja yksi niistä osaa niinku kungfun ja yksi niinku syö paljon, mä voin olla se. Ja sitten yksi niinku osaa soittaa melodian pianolla ja sitten yksi on muuten vaan niinku nätti ja mitäs nää muut oli? Sitten oli proffa. Yksi on kissa. Joo, ja sitten kissa tietysti mukaan kanssa jo totta kai. Joo, siis tän järkevämpää niinku ulosantia ei meiltä tänään saa, koska hausu. Vittu mikä leffa. Siis no, tulee taas asia. Joo, kattokaa ehdottomasti. Näin on.